jenis subuh buat nabi dia. Lupa sen itu tenan mana sen tu sen macam ni itu nak jual mana sen itu sen macam itu ada lagi dia ada itu dia tu tenan ni. Kalau tu sen masih kita kaya ni tak kaya sen mungkin bukan buat mana ada jual ini sen bukan ni tapi ada tu nak video tu. Itu tenan ni jenis mana video ni siapa? Dia tu tenan ni. Tässä hetki sitten, tätä kuvasin hetki, jolloin mä nyt siitä, niin kuvasin niin kuin 21B-23B linjat. Kävin testaamassa ne. Joo, tätä mennä. Tällä videolla on 21 minä muuten en ole edes ollut löytynyt. Tuotin näin päätä tästä linjasta, että 23, no näähän on jostain aika pian ne yhdistyvät, siis sen jälkeen on identtisiä, mutta siis tämä kohta tässä on vielä se näistä, mitä minä, tässä on nyt tämmöinen lyhyt pätkä, jota minä en ole ennen tätä päivää vetänyt. Ja tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun istun 21-sen tuotimeen suuntaan asti. Ja siis 21 on kyllä vedetty niin kuin tuonne keskustan suuntaan. Silloin kun niin kuin 22 ei ole ollut keskustan, niin 21 on ollut. Ja entäs seuraava vaihtoehto? Ja niin. Mutta nyt on niin kuin ensimmäinen kerta, kun mennään tästä tänne toiseen suuntaan, eli toisin mäkenpäin. Joo.
kunnanpoliittisissa Ben
Handy drücken. Tästä videosta me nähdään voimman ja sen kohtuu sitten seuraavassa videossa, joka kuvataan ihan hetken kuluttua. Mä kyllä nyt vaan lähtee tästä takaisin, niin nähdään taas, se on hie.